Terveydysvaltin katsojat ja kanssa sijoittajat. Toivottavasti kaikilla on ollut rentouttava pääsiäinen. Pörssissä viikko on ainakin lähtenyt rauhallisesti ja rennosti liikkeelle. Odotetusti heikko tuloskausi pärähtää käyntiin suurpankkien tahdittamana perjantaina. Mainittakoon, että shorttajat ovat oikein innostuneet. Erityisesti hedgefundit ovat ladanneet shorttipositioita SP500 minifutureihin eniten sitten vuoden 2011 loppupuolen. Mainittakoon myös, että nämä monet ruuhkaiset sorttikohdat ovat olleet itse asiassa ihan hyviä ostopaikkoja, vaikka mennythän ei ole koskaan tai tulevasta. Otan tällä videolla lyhyesti muutamasta makroindikaattorista, muun muassa työllisyyden kehityksestä sekä tänään myöhemmin julkaistavasta inflaatiodatasta Yhdysvalloissa ja miten se ei enää jaksa oikein yllättää sijoittajia. Otetaan sen jälkeen pikku reflektio tai oikea panoraama näkymä viimeisen reilu viiteen pörssivuoteen, joita ovat värittäneet toistuvat kriisit. Silti osakkeet ovat itse tuottaneet ihan kohtuullisesti. Ja yleensä parhaat ostopaikathan ovat olleet siellä, mihin suuri yleisö ei ole vilkuillut, joten heitetään loppuun muutama ajatus nyt epäsuosituista paikoista. Tuttuun tyylin pyydän peukuttamaan videota, se piristää omaa mieltä sekä algoritmeja. Viime perjantain työkkäridata kertoi odotetusti normalisoituvasta työmarkkinasta. Maaliskuussa Yhdysvaltoihin syntyi nettona 236 000 työpaikkaa. Kuten kuvaajasta näkee, viimeisen parin vuoden lukemat ovat olleet poikkeuksellisen vahvoja ja paluu päälle 200 000 maastoon on kuin paluu normaaliin. Talouden hidastuminen näkyy toki työmarkkinalle viivellä. Työnantajat haluavat pitää niukoista työntekijöistä kiinni, sillä toistaiseksi työtuntien määrä on alkanut joustamaan alaspäin. Samoin palkkasumman kasvu jäähtyy, mikä on hyvä uutinen inflaation kannalta. Mainittakoon lyhyesti, että pankkikriisistä lähtenyt luoton kiristyminen heijastui pienyhtiöiden luottamuskyselyyn maaliskuussa Yhdysvalloissa. Tosin vain 2 prosenttia vastanneista yhtiöistä valittiin, ettei heidän luottotarpeitaan ole tyydytetty. Noita on kyllä varmaan aina liikkeellä. Vain kolmannes lainaa säännöllisesti. Näistä aktiivilainaajista koostettu luottoindeksi onkin valahtanut 2010-luvun alun kireälle tasolle. On hyvä tiedostaa, että vaikeampi lainansaanti on juuri se, mihin Fed pyrkiikin rahapolitiikallaan ja tässä mielessä pikkupankkikriisi avitti asiaa. Sanotaan muutama sana tämän päivän inflaatiodatasta, niin tämä video voi parhaimmillaan vanhentua tosi hyvin ja huonommillaan sitä jotain muuta. Mutta ei tuhrata tähän Taakse vaipuva ongelma liikaa aikaa. Tänään myöhemmin tosiaan julkaistaan Yhdysvalloissa inflaatio lukemia maaliskuut. Vuositasolla inflaatio odotetaan kolisevaan 5,1 prosenttiin ja kuukausitasolla 0,2. Toisaalta energian ja ruoan hinnat poissulkevan pohjainflaation odotetaan killuvan korkealla 5,6 prosentissa. Ja juurikin tämän pohjainflaation pitäisi rauhoittua, jotta keskuspankit voivat höllätä sitä korrokoruujaa. Tässä J.P. Morganin markkinakatsauksesta revitystä kuvaajasta näkee hyvin, miten inflaatio on rauhoittunut usealla osa -alueilla. Tällaiset värikoidaukset on vähän vaarallisia. Esimerkiksi 6 prosentin vuosi inflaatio on haillakaan vihreä, vaikka sehän on itse asiassa kolme kertaa nopeampi hintojen nousu vauhti, mitä keskuspankin tavoite sanoo. Yhtä kaikki, lähes kaikkialla inflaatio on rauhoittunut verrattuna punertavaan kesään 2022. Ja ainoa punainen alue on tuo jätettävä asumisen inflaatio, minkä voi käytännössä jättää huomioon, mutta kuten aktiivinen vartin katsoja tietää, sehän jätettää se data. Toisaalta inflaatio sitkeydestä viesti edelleen se seikka, että kuukausitason pohjainflaatio ei ole viime aikoina edellyt mihinkään. Inflaation putoaminen esimerkiksi 8-4 prosenttiin ei ole ihme eikä mikään, mutta sen painaminen 2 prosentin tavoitteeseen on se vaikea jumppa. Osakkeelle tämä jumppa ei välttämättä ole enää mikään uutinen kuitenkaan. Osakkeethan elävät odotuksista ja inflaatio ei ole enää yllättänyt negatiivisesti. Jos jokin on jo hinnoissa, se ei enää liikuta osakkeet. Pahinta osakkeille on puskista silmillä hyppäävä nopea yllättävä inflaatio. Silloin osakkeet uudelleen hinnoitellaan nopeasti korkeiden korkojen ympäristöön. Mitä parempaa korkoa rahalle saa tänään, sitä vähemmän riskisten osakkeiden huomisen kassavirrasta kannattaa maksaa – nyt tämä viime vuonna koettu shokkihan on takana päin. Tässä kuvassa näkyy Citibankin inflaatioylätysindeksi. Mitä korkeampi lukema, sitä pahemmin inflaatiodata on ylittänyt odotukset. Viimeisen data on alkanut jo alittamaan niitä. Mikäli inflaatio jatkaa liukenemistaan, vahvistaa se markkinan aikaisen vainun korkuhuippujen läheisyydestä. Tämä selittänee osiltaan, miksi pörssin arvostustasokin on kestänyt viime aikoina höykytyksestä ja kuvista huolimatta. Viimeistä reilua viittä vuotta pörssissä on käytännössä leimannut jatkuva murehteminen ja toisaalta kriisistä toiseen tarpominen. Vuosina 2018-2019 vaivasi kauppasota, joka on periaatteessa jatkunut tähän päivään, mutta se on vähän vaipunut vaan unholaan. 2020-2022 koronakriisi ja tänä päivänä sijoittajia pitää varpaillaan pankkikriisiä mahdollinen taantuma. Huolimatta näistä murheista ovat osakkeet tuottaneet tyydyttävästi. Helsingin pörssin paino indeksi, jossa jättiä kuten Nordea ja Nokia paino on rajoitettu maks 10 prosenttiin, on osinkoineen tuottanut vuoden 2018 alusta 42 prosenttia, eli noin 7 prosenttia vuodessa. Inflaatio on ollut Suomessa samalla ajauksella noin 2,6 prosenttia vuodessa. Joten sijoittajan reaalituotto, osinkoverot unohtaen, on ollut noin 4,4 prosenttia. Ei mitään villiä tuottoa, mutta parempi kuin pankkitilin nolla korko. Oikeastaan yllättävän hyvin ihan pörssin tuolta tuolla. Totta just huomioon nämä kaikki uhkakuvat. Jos joku olisi kertonut vuoden 2018 alussa, mitä kriisiä edessä seuraavana viitenä vuotena, olisi useampi sijoittaja veikannut todennäköisesti negatiivista kokonaistuottoa. Tuomiopäivän pasuunoiden soimista on rajoittanut kuitenkin elvyttämisen sordinot ja toisaalta pörssiyhtiöt ja talous yleensäkin ovat mestarillisesti sopeutuneet haastavaan ympäristöön. Tätä sopeutumiskykyä ei kannata koskaan aliarvioida. Dollareissa mitattuna maailmassa seuratyömarkkinan SP500 indeksin tuotto on ollut vastaavalla ajanjaksolla peräti 70 prosenttia ja reaalituotto vuosittain melkein 4 prosentin keskimääräisen vuotuisen inflaation jälkeen reilu 6 prosenttia. Helsingin pörssin pitkän aikavälin reilun sadan vuoden reaalituottohan on ollut päälle 5 prosenttia ja SP500 indeksin 67. joten viime vuosien reaalituotto on ollut itse asiassa yllättävän linjassa pitkän aikavälin tuottojen kanssa. Ajatus voi tuntua hassulta, onhan tässä ollut kuitenkin jonkinnäköinen näköinen kuplakin välissä, mutta viime vuoden pörssilasku ja osakkeiden reaaliarvoa nakertava inflaatio ovat verottaneet tuottoja. Tässä kuvassa olen karkeasti hahmotellut viime vuosien pääkriisejä, mitkä dominoivat median otsikoita, mitkä osakeryhmät ovat ottaneet niissä eniten osumaa ja mitä olisi itse asiassa kannattanut ostaa samalla, kun muiden huomio oli niissä kriisiuutisissa. Tämä on hyvin yleisluontoinen taulukko, eikä tee oikeutta heterogeenisen pörssin moninaisuudelle, mutta Tästä saa varmaan kuitenkin ihan idean kiinni. Vuosina 18-19 vilahteli otsikoissa tosiaan kauppasota Yhdysvaltain ja Kiinan välillä, mitä mä käsittelin silloisissakin varteissa tai melkein minuutissa nimellä sarjakulki silloin ihan liikaa. Vuonna 2018 käytännössä kaikki osakkeet ottivat osumaa, erityisesti joulukuun nopeassa pulkkamaassa, SP5 sen laskiessa muutamissa kuukausissa 20 prosenttia. Samalla maailmantalous oli ajautumassa lievään teollisuustaantumaan käytännössä kauppasato ulinnan sijaan sijoittajan olisi kannattu poimia salkkuunsa halpoja teknologiaosakkeita. Vuosi 2019 oli laaja-alaisen rallattelun aikaa, mutta edelleen parhaita ostopaikkoja tarjottiin teknoissa. Vuoden 2020 alussa pörssit romahtivat paniikinomaisesti 30 prosenttia parissa kuukaudessa, kunnes keskuspankkien ja valtioiden megaelvytyksen näkyvä käsi rahasi trampoliinin osakkeiden alle. Tuolloin kannatti erityisesti ostaa teknologia- ja hypeosakkeita ja välttää pandemia häviäjiä, kuten raflat ja lentoyhtiöt. Vuonna 2021 teknot olivat vihdoin kaikkien huulella monien vuosien voittokulun jälkeen, eikä ufkia näkynyt mailla halmeilla. Käytännössä vain edellisen vuoden hypeosakkeet, kuten RGTFn Buntsibun kokoelma, uusiutuva energia ja vety kosahtivat. Sijoittajan olisi kuitenkin itse asiassa kannattanut ottaa hissuksen pelimerkkejä pois kuumista teknologiaosakkeista ja suunnata katseensa unohdettuihin energiayhtiöihin, pankkeihin ja yleensäkin arvoosakkeisiin. Käteisenkään hamsteraminen ei ollut hassumpi ajatus. Vuonna 2022 osakkeisiin iskikin täydellinen myrskyinflaation, korkojen nousun, Ukrainan sodan ja energiakriisin myötä. Eniten osumaa ottivat aiempien vuosien supervoittajat, eli teknologia- ja kasvuosakkeet. Samalla arvoosakkeet piti pintansa, mutta itse asiassa kesänä syksyyn mennessä inhokiksi muuttunut teknologiasektori näytti pohjaavan ja monet teknologiaosakkeethan ovatkin tuottaneet mehevästi viime kuukausina. Tänä vuonna otsikoihin ovat nousseet pankkikriisiä vaihteeksi taantuma pelot. Osumaa ovat ottaneet viime vuosien voittajat eli pankit ja jossain määrin sykliset osakkeet. Tämän hetken kysymys kuuluukin, Onko kriisin keskellä velovissa pankeissa, joita sijoittajat nyt inhoavat, ostopaikka? Jos sijoittaja uskoo syvään taantumaan, korot tai defensiiviset osakkeet ovat ihan houkutteleva vaihtoehto. Jos jotain tästä pikkutarkastelusta voi oppia, niin se, että parhaat ostopaikat on yleensä siellä, missä sijoittajien enemmistö ei vielä ole. Todennäköisesti paras ostopaikka on tälläkin hetkellä jollain sektorilla tai maantieteellisellä alueella, mistä juuri kukaan ei puhu. Warren Buffett on ostellut lisää osakkeita arvosijoittajien nousuvan aurinkomaasta maasta Japanista, missä osakkeiden hinnoittelu mörni Euroopan tasolla. Hän kommentoi eilen, että hän etsii maasta itse asiassa lisää ostettavaa. Tässä kuvassa näkyy Japanin, Euroopan ja kehittyvien markkinoiden eteenpäin katsovat PE-kertoimet ja vastaavasti kalleimman SP500 sen kerran. Vielä kymmenen vuotta sitten arvostukset painivat suunnilleen samassa liigassa, mutta kannattavuudessa ja kasvussa paremmin voideltu SP500 on muuttunut porukan premium-indeksiksi. Se ei kuitenkaan tarkoita sitä, etteikö roolit voisi taas joskus tulevaisuudessa muuttua liukkaalla markkinalla. Edes.fistä löytyy Marianne Makroa keskuspankkien viestintäaiheena ja sen lisäksi analyysi lukuista firmoista muun muassa Pihlaenlinna hybridilainasta, kaveri on loppua ja vetteristä. Kiitos videon katsomisesta, lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.